Tavallisen ihmisen leima on hyvä. Kuinkahan monta kertaa olen lukenut haastatteluja ihmisistä, jotka ovat päättäneet toteuttaa unelmansa tietystä työstä, asemasta tai omaisuudesta. Onnistumisen myötä heitä on alettu pitää menestyjinä. Ja kuinkahan monta kertaa olen lukenut samaisista ihmisistä, jotka kaiken kokemansa jälkeen ovat luopuneet työstään, asemastaan tai omaisuudestaan saadakseen aikaa tärkeämmille asioille. Ja sitten heitä vasta menestyjinä on pidettykin. Mietin, miksi niitä tavallisia ihmisiä, jotka ovat heti elämänsä alusta asti eläneet yksinkertaista, mutta täyttä elämää rakkaimpiensa kanssa, ei kutsuta menestyjiksi myös. Eikö se juuri ole menestystä, että ilman sen suurempia harhapolkuja ja kiertoteitä on löytänyt sen, mikä on tärkeää? Tai se, että uskaltaa pitää löydöistään kiinni ja elää itsensä kokoista elämää, vaikka sen seurauksena saisikin kannettavakseen ihan tavallisen ihmisen leiman. Tavallisen ihmisen leima. Se taitaa lopulta olla hyvä leima.